nyt se, että tunti showtimea. Tuo paska lähtee kääntyy ihan just. Ja. Mä kävin äsken kuuntelemaan mun teiniä ja suosikkipäin, Children of Bodomia. Tuolla ulkona raikas tuulenvire kävi ja kyynelkanavat aktivoita. Mä tuli semmonen olo, että this is the fucking moment. Eilen tuli vähän samaa fiilis, mä hain sitä kaipuista sisäistä supersankaria. Nyt mä oon vielä enemmän, mä oon niinku ladannut itteeni silleen, että mä menen tonne, niin mä niinku täynnä semmoista pihaa. Ei jännitä, mutta vaikka jännitys tulee silloin, kun laittaa innoireita päähän. Katsottiin semmoinen leffa, kun Story of Fire Saga. Se on semmoinen Euroviisu-elokuva Netflixistä. Se oli meistä aivan hullun hauska. Ja paras juttu siinä oli sitten tämmöinen läppäkö. Se Fire Saga-niminen bändi kysyy yleisöltä, että haluatteko te kuulla meidän Euroviisu-biisin. Niin sitten ne haluaa vaan kuulla tämmöisen islantilaisen, ilmeisesti keksityn, siihen leffaan keksityn kansanlaulun, kun Ja Ja Ding Dong. Ja sitten se yleisö aggressiivisesti vaatii sitä, hey Ja Ja Ding Dong. Ja se oli meistä hullun hauska. Sitten me ajattelin, että me ollaan Euroviisuissa, niin sitten me tehtiin semmonen, kirjoitettiin Play Ja Ja Ding Dong ja näytettiin sitä tuota semifinaalilähetyksessä kameralle, joka sitten oli ilmeisesti mennyt Islannissa uutisiin ja sitten sitä kuvailtiin monissa muissakin julkismedioissa niin, että se oli semifinaalin kohokohta, oli tää meidän Play Ja Ja Ding Dong. Ja sama läppä ei toimi kahdesti, paitsi jos me upgradeataan sitä ihan hulluna. Ja nyt me siis, no, nyt me tehtiin näin. Ja kaikista eppisin juttu on siis se, että me kuultiin, että tää kaveri, joka näyttelee tätä Play Ja Ja Ding Dong -tyyppiä, niin tää kaveri antaa Islannin pisteet finaalilähetyksessä, joka on vielä siistimpi juttu. Elikkä tästä tulee aivan loistava läppä. Se oli paljon niin kuin, sanotaanko konkreettisempi ja semmoinen välittömämpi palaute se, että yleisö, kansa suorastaan vaati meitä sinne finaaliin ja se kertoi meille, että me onnistuttiin, koska Euroviisut on mahtava juttu, varmaan yksi meidän elämän siisteimpiä ja ikimuistimpia kokemuksia, mutta pitää mennä nyt vielä syvemmin, että miksi me tehdään musaa. Me tehdään musaa, että me päästäisiin ihmisten ihoalle, saataisiin ihmiset tuntemaan jotakin ja sekä 3500 ihmistä alkoi huutaa Finlandia, niin se kertoi, että me onnistuttiin ja se oli ja te ollaan molemmat Suomen ykkösketjuun tällä hetkellä. Hoidetaan homma himaa. Every psycho in the scene, hands up and follow me, say it! Onnittelut Flying Channel, mä rakastan teitä. Suomi johtaa Euroviisujen pisteenlaskussa. 79 points. Kreikka sai yleisöltä. Ne poistaa, jompikun ego.
Jos Italia voittaa ja mulla on vittu muuten. Sveitsi tai Italia voittaa Euroviisut. Italy is currently in first place. 165 points. Italia on voittanut Eurovision laulukilpailun 2021. Onnittelut. Tänä vuonna voitti raskas musiikkipäivää. Voitti rocki. Suosi pärjäsi ihan erkeen hyvin. Ne ovat suuren kerran. And Finland. There's something to say here. Rock and roll. Rockmusiikki teki uuden tulemisen tämän vuoden Euroviisuissa. Tänään iltapäivällä kotiin palannut Suomen edustaja Blind Channel iloitsi muutoksesta. Yhtye tuli kuudenneksi kisassa, jonka Italian rock-kappale voitti. Suomen sijoitus on maamme Euroviisuhistorian toiseksi paras. Blind Channel sai eniten pisteitä Virolta ja Italialta. Siis ennen kaikkea tulee sellainen fiilis, että niinku rockmusalle on selkeästi uusi aikakausi alkamassa. Et toki nyt tämä toinen oli Italian bändi, mutta se ei haittaa, koska ne oli kuitenkin raskaampaa musaa, aggressiivisempaa musaa, kitaravetoisempaa musaa. Niin jotenkin tosi siisti nähdä, että selkeästi niinku yleisö janoo tuollaista tietynlaista kapinaa. Jep, se oli myös selvästi niinku, tämä Italian Måneskinin pointti oli myös siinä, että sama kuin meillä. Tuodaan rockmusa näkyville tämmöisenä aikana, missä rockmusa ei ole ollut isoilla lavoilla hetkeen. Let the violin pop revolution begin!